Olen Salla Tuominen, Zonta Internationalin ja Zonta Foundation for Women hallituksen jäsen ja tuleva kansainvälinen presidentti. Zonta International on johtava maailmanlaajuinen järjestö, jonka jäsenet rakentavat parempaa maailmaa tytöille ja naisille. Zonta Internationalin visiona on maailma, jossa naisten oikeudet tunnustetaan ihmisoikeuksiksi, jossa jokainen nainen pystyy hyödyntämään omat voimavaransa täysimääräisesti. Zontien toiminta kansainvälisellä, kansallisella ja paikallisella tasolla tukee näitä päämääriä. Kansainväliset palveluprojektit keskittyvät muun muassa naisten koulutuksen ja talouden edistämiseen, sukupuolittuneen väkivallan ja lapsiavioliittojen poistamiseen sekä ilmastonmuutoksen sukupuolivaikutuksiin. Kansainväliset palveluprojektimme toteutetaan pääosin YK:n alajärjestöjen toimesta. Zonta International jakaa stipendejä naisille, jotka tähtäävät tohtorin tutkintoon avaruus- ja ilmakehään liittyvän tieteen ja tekniikan alueella. Rohkaisemme naisia kouluttautumaan johtotehtäviin teknisillä aloilla ja jaamme stipendejä nuorille naisille, jotka osoittavat sitoutumista vapaaehtoistyöhön. Kannustamme myös liiketalouden ja johtamisen korkeakouluopiskelijoita stipendeillämme. Palkitsemme stipendeillämme lahjakkaiden tyttöjen ja naisten työtä ja koulutusta. Vastaavasti auttamalla köyhiä ja syrjittyjä naisia ja tyttöjä on tavoitteemme hyödyntää yhteiskuntien ja koko maailman kestävää kehitystä. Piirin keltaisen ruusun kampanjat kohdistuvat kulloinkin ajankohtaisiin teemoihin. Esimerkiksi ZAU-kampanjassa kannustettiin ja rohkaistiin 10-12-vuotiaita tyttöjä matematiikan ja luonnontieteiden opiskeluun luonnontieteellisten ZAU-kerhojen avulla. Digitaalinen häirintä on väkivallan muoto, joka jatkuvasti lisääntyy. Tytöt ja naiset ovat sille erityisen alttiita. Zontan digihäirintää vastaan yhdessä -kampanja rakentaa eri puolilla Suomea turvallista ympäristöä nuorille, jotka joutuvat tai uhkaavat joutua digitaalisen häirinnän kohteeksi. Kumppanimme tässä kampanjassa on Loistosetlementin Suovarten somessa jalkautuvan sometyön tiimi. Älä jää digihäirinnän kanssa yksin. Yhdessä olemme enemmän. Oma piirimme jakaa kansallisella tasolla erilaisia stipendejä. Lisa Anströmin stipendiaattien tutkimusten teemana on ollut muun muassa ilmastonmuutoksen ja luontokadon vaikutukset naisten elämään kehittyvissä maissa. Kerhot toteuttavat paikkakunnittain monenlaisia projekteja. Tunnetuin Zonta-kerhojen kautta maailman toteuttama projekti on joka vuosi naisiin kohdistuvaa väkivaltaa vastustava kampanja Zonta Says No. Maailmanlaajuinen sukupuolittunutta väkivaltaa vastustava kampanjamme ei ole Suomessakaan turha. Suomessa naiset kohtaavat lähisuhdeväkivaltaa EU-maista toiseksi eniten. Kerhopaikkakunnilla järjestetään erilaisia tietoiskuja ja valaistaan julkisia rakennuksia oranssin värisiksi. Satelliittikuvissa näkyy vuoden pimeimpänä aikana oranssisia vyöhykkeitä kautta maailman. Zonta-kerhoillamme on omilla paikkakunnillaan monenlaisia projekteja. Esimerkiksi Pohjois-Karjalan Zonta-kerho vieraili kehitysvammaisten aikuisten taiteilijayhteisössä Kirsikodissa tukemassa sen toimintaa. Hei! Jag är Anita Westerholm hemma från Ekenäs, Rasseborg. År 2014 så tilldelades jag Young Women in Public Affairs stipendie av Zonta i Rasseborg och fick då också äran att representera distriktet. Jag gillar gemenskapen att få kombinera nytta med nöje. Moi, minä olen nevalaisen Johanna ja minä olen Zontissa mukana tyttöjen takia. Tulehan sinäkin mukaan. Naisten asema. Tyttöjen asema, se ei missään ole täydellinen. Zonta-järjestö on kansainvälinen, epäpoliittinen, ei ole minkään uskontokunnan edustaja. Me olemme vapaiden naisten edustaja. Tervetuloa mukaan rakentamaan parempaa maailmaa naisille, tytöille ja meille ihan kaikille.